Hei, minä olen Petrus Olerus ja tämä on Kysy mitä tahansa Petrukselta -sarja, jota on nyt näytetty muutama kuukausi tässä ja en muista nyt mikä tämän osan numero on, mutta näitä kysymyksiä on tullut suunnaton määrä ja pyrin sitten vastaamaan jokaiseen kysymykseen, johon ehdin. Ja vuorossa on tällainen kysymys kuin: mitä pidät erityisenä suomalaisena vahvuutena? No, ensimmäisenä suomalaiset aina tykkää puhua sisusta. Mitä se sisu on? Suomalaiset lähestyy tätä kysymystä, minä olen suomalainen, mä en voi vastata kuin suomalaisena. Suomalaiset lähestyy tätä kysymystä yleensä hyvin sillä tavalla epäröiden, että katellaan kengänkärkiä, että mitä tässä on tullut tehtyä, niin mä pidän suomalaisten erityisenä vahvuutena rehellisyyttä. Ja on meillä konnia täällä vaikka kuinka paljon omasta takkaa, ei suomalaisetkin osaa valehella ja niin poispäin, mutta pidän kuitenkin hyvin poikkeuksellisena sitä, ainakin meidän yhteiskunnassa, kun on maailmaa jonkun verran kiertänyt, niin vielä on semmoinen, että ihmiset luottaa aika hyvin yhteiskunnan tiettyihin toimijoihin ja toivottavasti se tulee pysymään samanlaisena tulevaisuudessa. Mutta se on yksi sellainen erityispiirre, erityinen vahvuus. Ja tässä kysymyksessä kysytään, että erityisenä suomalaisena vahvuutena. No mitä se suomalaisuus on sitten? Tänä päivänä tämä asia sivuutetaan, että ei ole sellaista etnisyyttä kuin suomalaisuus. Minä jätän teille sitten sen mietittäväksi, että mitä se tarkoittaa se suomalaisuus. Mä itse uskon, olen täysin vakuuttunut siitä, että ihminen on kulttuurinsa tuote. Ja minä olen sen kulttuurin tuote, missä mä olen kasvanut Oulussa. Kainuulaisista vanhemmista syntynyt, saanut sellaisen kasvatuksen, mitä sodan jälkeen syntyneet ihmiset on osanneet kasvattaa. Ja minulle opetettiin sellainen asia, että työ määrittelee hyvin paljon ihmisen tämmöistä integriteettiä, arvoa. Ja mä oon lähestynyt sitä tänä päivänä sillä tavalla, että mä näen työn velvollisuutena, en etuoikeutena, koska sittenhän mä en ymmärrä, että työ on jotenkin etuoikeus, vaan se on velvollisuus, meidän täytyy työskennellä. Tämä on taas minun peruja ihan, miten minä näen tätä maailmaa. Mä pidän työtä, millaista tahansa työtä, mä pidän hyvän asiana. Ja tämä on mun mielestä semmoinen asia, mitä Suomessa on erinomaista, että täällä ei ole tähän päivään saakka eritelty, että töitä sen mukaan, että ehkä nuoret puhuu tämmöistä niin sanotusta paskaduuneista, mikä on mun mielestä aika häpeällistä puhua, koska kaikki työ, niin kuin sanoin, niin on arvokasta. Niin ei ole eritelty ihmistä sen mukaan, että mikä hänen työnsä on. Mä uskon näin. Ja niin sanottuihin työläisperheisiin on syntynyt lapsia, jotka ovat sitten opiskelleet enemmän kuin vanhempansa ja he on sitten ihan eri alalla menestynyt. Ja siitä huolimatta ei ole ajateltu, että joku toinen työ olisi huonompi tai se olisi vähempi arvoista. Niin tätä mä pidän semmoisena suomalaisena vahvuutena, että on työ itsessään, että sä huolehdit lähimmäisistäsi ja teet oman osuutesi, on arvokasta. Mä pidän sitä hirveän tärkeänä ja sellainen, että pyritään ainakin yksityiselämässä. Valtiosta en mene sanomaan mitään, pyritään olemaan velkaantumatta. Ja jos me velkaannutaan, niin se maksetaan, että sellainen velkaantumisen muoto, mitä on pidetty sopivana, on ollut tuo asuntovelka, että jokaisen pitää saa asunto. Ja käsittääkseni me on maksettu aika hyvin kaikille muille maille ne omat velat pois. Tätä minä pidän semmoisena suomalaisena vahvuutena. Ja se kaikki perustuu siihen rehellisyyteen ja luottamukseen pohjimmiltaan.
mutta se ei voi sanoa sellaista yhtä tiettyä juttua, että suomalaisuudesta erityisvahvuutena, että suomalaiset on hyviä jossakin tietyssä asiassa, vaan se on enemmänkin semmoinen monen asian kokonaisuus. Ja mä uskon myös, että suomalaisuudessa on sellainen erityinen piirre, että jos joku suoriutuu niin kuin oikein hyvin jostakin asiasta, niin jopa liiallisuuksiin asti pyritään peittämään se onnistuminen. Se ei ole mun mielestä kauhean hyvä asia, mutta semmoinen tietynlainen nöyryys siitä, että sitä ei toitoteta, niin se on jonkunlainen semmoinen, ehkä kansainvälisesti voi olla kilpailutilanteessa huono asia, mutta mun mielestä se on niin kuin hienoa vaatimattomuutta. Joskus niin pakko niitä henkseleitä on joskus paukuttaa niin sanotusti, mutta mä tiedän yhden kaverin, joka teki aivan valtavan keksinnön, en sano nyt minkä, mutta semmoisen, joka on muuttanut maailmaa ihan hirveästi. Kuka ei tiedä edes sen kaverin nimeä, mä haluaisin sanoa tässä haastattelussa. Sinunkin, joka katsot tätä huomattavasti. Hän keksi sellaisen menetelmän, jolla pystytään kaksinkertaistamaan näiden tukiasemien välimatka. Aivan valtava juttu. Se vaikuttaa kaikki ihmisiin huomioissa. Kukaan ei edes tiedä, kuka hän on. Minä tunnen hänet, olen parikymmentä vuotta tuntenut hänet. Niin mä en itse sitä ole toitottanut sen kummemmin, mutta Suomessa on paljon hienoja keksintöjä. Aivan käsittämätön määrä. Keksitty hirveän hienoja juttuja. Me ollaan pieni maa, me ei tee kuin 5,3-5,4 miljoonaa täällä. Aika hyvin on pärjätty. Kyllä mä oon ylpeä siitä suomalaisuudesta, tommosista pienistä asioista. Kiitos.